No mutta oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään me tehdään jotain todella erilaista ja tää on vähän tämmönen video, mitä ei kannata kauhean tosissaan ottaa. Eli tänään me tullaan katsomaan jalkapalloilijoita hiuksilla ja jalkapalloilijoita kaljuna. Ja tässä ennen kuin mennään noihin futispelaajien pariin, niin voitte pistää kommentit, että minä eli Tande hiuksilla, mikä puhe vika mulle nyt tuli, hiuksilla vai kaljuna? Kumpi mieluummin? Enkin siis tarkoittanut tuolla puhevika-kommentilla mitään pahaa, vaan sanoin vaan, kun sanat meni jotenkin sekaisin. Mutta pidemmittä puheita 15 pelaajaa, ja jotkut näistä pelaajista on sellaisia, joilla on oikeasti joskus ollut hiuksia, ja nykyään kaljuna. Täällä on myös sellaisia pelaajia, jotka on lopettanut uransa. Sitten taas osa näistä pelaajista, se on vaan niin kuin muokattu kaljuksi. No mä kerron sit, kun tulee aina, mutta ensimmäinen pelaaja meillä on hollantilainen Arjen Robben. Ja niin kuin kuvasta näkyy, siksi mulla on lasit päässä, koska mä välillä katson tonne näyttöön, niin on ollut siis aikoinaan hiuksia. Ja kyllä mä Robbenille ehkä sanoisin, sopii paremmin toi kalju. Ehkä syy on tietysti se, että se on aina totuttu näkemään kalju, tai ei nyt aina, mutta mä oon tottunut sen aina näkemään kaljuna. Ja varsinkin tossa, kun se on selvästi kaljuuntumassa tossa vasemmanpuolisessa kuvassa, niin se tavallaan, se on ehkä se pahin, jos sulla on hirveästi tavallaan, jos sulla on vaan pari haiventa päänahan päällä, niin se on ehkä se pahin juttu, kun taas tässä oikeassa kuvassa se on niinku rehellisesti kaljuna, voisiko näin sanoa. Et mä pistäisin ehkä Robbenille ihan puhtaasti, mä valitsisin kaljun mieluummin. Sitten, toinen pelaaja meillä on Eden Hazard, eli vasemmassa kuvassa hiuksia riittää ja oikeassa kuvassa niinkään ei. Eli tosiaan, olisiko se ollut siinä maalis-huhtikuun aikana 2020, Hazard ajeli hiuksensa, tai itse asiassa kaikki Hazardin veljekset ajeli hiuksensa jossain Zoom-puhelusta, jossain tällaisessa. Se oli vähän niin kuin puolittainen läppä. Ja musta ihan hauska, että kaikki veljekset ajoi niin kuin samaan aikaan tukansa pois. Et siis Hazardille sopii melkein mitkä hiukset tahansa, että niin, no en mä tiedä. Hazardilla ei ikinä mitään kauhean pitkiä ollutkaan, joten siinä mielessä tää kaljukaan ei ole mikään paha. Mut kyllä mä tässä ehkä sanoisin hiukset. Sitten me mennään meidän kolmanteen kuvaan, ja kolmantena kuvana me Cristiano Ronaldo, ja tää oikeinpuolimmainen kuva, mun on, se ei oo siis aito, ja mä en tiedä miksi sillä on viikset, mut niin kuin sanoin, että tää video ei kannata anteeksi, tätä videoa ei kannata ottaa liian tosissaan, mut siis tää mä en pysty kattoo tota tosissaan tota Ronaldo oikein maailmasta kuvaa, koska se on siis, mä en tiedä mitä siitä pitäis sanoa, se on niin ei Ronaldo kuvaa voi olla. Viikset, tommoset oikein pappaviikset ja ei hiuksia. Se näyttää, niinku ilme se on tietenkin ihan sama, toi on siis täysin, ja hyvin muokattu kuva ehdottomasti, taitavasti muokattu, mut siis kyllä mä Ronaldolla otan ton normiluukin, eli hiukset ja ehkä ei viiksiä Ronaldolle ainakaan tämän kuvan perusteella. Sitten seuraavaksi meillä on Andres Iniesta, eli espanjalainen keskikenttäpelaaja. Vasemmalla puolella Iniestalla hiuksia riittää, kun taas oikealla puolella lähes kaikki hiukset on lähtenyt pois, niin kuin tukka. En, mitä mä olin sanonut, en mä tiedä. Kyllä mä Iniestalla ottaisin ton hiukset, vaikka Iniestakin on totuttu näkemään semmosena siilipäänä ties kuin kauan, mut kyllä mä Iniestan, kyllä mä sanon hiukset. Kyllä se niin kuin on mulla aika selkeä valinta. Sitten hei, me mennään viidenteen kuvaan, ja viidentenä meillä on David Silva. Tosiaan Silvalla on tehty monta kertaa tavallaan tommosia NS-hiussiirtoja, eli tavallaan keinotekoisesti kasvatettu hiusta päähän. Eli David Silvahan kaljuuntuisi muuten, ellei sille tehtäisi sitä. Ja kyllä mä sanoin, että Silvakin on kuitenkin aina totuttu hiuksilla näkemään. Tossa silloin oikeinpuolimaisessa kuvassa just tehty yksi semmonen hiussiirto. Se on se syy, minkä takia se kaljuna tässä on. Mutta sanon David Silvalle, että hiukset. Sitten Hector Pellerin, tai Peijeriin, koska espanjalainen, vasemmalla puolella hiukset, oikealla ei. Ja se näyttää jotenkin todella erilaiselta. Mä en sano, kumpi on tavallaan pahempi. Eihän se tossa ole kaljutus oikein, se on lähinnä siili. Mut niin, kyllä mä silti Beijerille sanon niinku hiukset, mut myöskin toi sopii ihan hyvin toi NS-siili sille, joten pistäkää te saatte kommenteissa päättää, kumpi mieluummin, Hector Beijerille hiukset vai ei hiuksia. Sit seuraavana meillä onkin Lionel Leo Messi. Eli tosiaan tää on täysin muokattu tää oikeinpuolimmainen kuva.
Tämä ei ole niin hauska, eikä niin hyvä muokkaus kuin se Ronaldon. Se oli aivan mahtava. Se on aivan mahtava se. Mutta kyllä niinku aika selvä. Kun me ei ole ikinä nähty Messiä kaljuna, niin onhan se selkeä valinta näissä hiuksilla, niin tulee semmoista jotenkin semmoista parempaa tuntua siihen, jotenkin tunnistaa paremmin. En mä osais katsoa Messiä kaljuna. Sitten meillä on Zinedine Zidane, hiuksilla vai ilman? No se on kyllä totuttu näkemään niin usein ilman hiuksia, niin ihan vaan sen kunniaksi laitetaan Zidane kaljuna, koska se on niinku, se on legendaarinen näky, voisiko näin sanoa. Zidanellakin tosiaan uransa alkuaikoina oli hiuksia, mutta kyllä ne lähti siitä sitten pikkuhiljaa lentämään pois, koska niin vaan välillä tapahtuu. Sitten ketäs meillä on seuraavana? Meillä on 9. Paul Pogba, vasemmalla hiukset, siinä on vähän punaista väriäkin ja oikealla. Toi aika huono kuva Pogbasta kaljuna, mutta kuitenkin hän leikkasi myös korona-aikana kaljuksi. Ja niin, Pogballe sopii kyllä mun mielestä toi kalju, koska muuten Pogballa voi olla vaikka mitä lettiä. Että sillä voi olla hiukset ihan irokeisilla pystyssä ja vaikka mitä, joten mä sanon Pogballe ehkä kalju. Sitten 10. pelä on Gareth Bale. Tai ihan mua katsoi tää oikeanpuolimainen kuva, mutta Seppo Tukka tuossa oikeanpuolimaisessa. Joo, en lähde tästä sen enempää keskustelemaan. Vasemmanpuolimainen, eli hiukset sanoisin peilille. Tää oikeanpuolimainen on jokseenkin kriipi kuva, voisinko näin sanoa. Ainakin mulla tulee pienet kylmät väreet tosta oikeanpuolimaisesta kuvasta. Joten Gareth Bale, hiuksilla kiitos. Sitten on Wayne Rooney, eli vasemmalla puolella hiukset, oikealla kalju. No on kyllä, mä en tiedä, ne jotenkin hassut noi hiukset tossa. Mulla tulee ihan mieleen nimi Paavali jostain syystä, en tiedä mistä. Nyt menee semmoiseksi insights jutuiksi, että kukaan ei voi ymmärtää, mitä mä oikein höpötään. Mut Rooneykin on totuttu kaljuna näkemään, toki sillekin on se hiussiirto tehty, joten no sanotaan nyt hiukset Rooneyn kohdalla. Ei mulla oikeastaan vaikea sanoa. Sitten on Neymar. Aika selkeä valinta mulle. Hiukset vai kalju? Ehdottomasti hiukset Neymarille. Ehdottomasti hiukset Neymarille. Eli tosiaan Neymarkin on muutamaan otteeseen kaljuna nähty, koska silloin on ollut kaiken näköisiä hiussekoiluja, tai noita se on värjännyt hiukseen ja sitten se on halunnut taas takaisin oman värinsä ja tälleen, joten sen vuoksi Neymar on pari kertaa vetänyt hiuksensa kaljuksi. Sitten on Didier Drogba, hiuksilla vai kaljuna? Kyllä mä sanon hiuksilla. Se on totuttu kuitenkin aina futisurallaan näkemään hiuksilla ja tommonen pieni letti, legendaarinen Drogballe ehdottomasti. Voitte kommentoida kommenttikenttään tonne alas, että kumpi mieluummin. 14. pelaaja meillä on Antoine Griezmann, ja tää on tietysti ihan muokattu kuva tää oikeanpuolimainen, että eihän sillä oikeesti oo ollut ikinä kaljua. Sitten tässä vasemman puolella sillä on kauhea pehko, isompi pehko kuin mulla tässä tätä videoa kuvatessa. Herran jestas sentään. Et siinä mielessä tässä on kyllä eroa kuin yöllä ja päivällä. Kumman mä mieluummin näistä ottaisin? Kyllä mä silti ton pehkon ottaisin. Kyllä mä ottaisin ton pehkon. Jos mä toivon, että kukaan ei oikeesti loukkaannut näistä kommenteista, mitä mä tässä sanon. Niin kuin mä sanoin, tätä ei kuulota vakavasti, mä en todellakaan tee tätä niinku loukatakseni ketään. Viimeinen pelaaja tällä listalla on Wesley Sneijder, eli uransa alkuaikoina hiuksia riitti, kun taas sit, no sillä on tossa vähän niinku tommonen siili tossa vähän tossa jälkimmäisessä kuvassa. Sneijderille kyllä, Sneijderkin on niin kauan nähty tavallaan siili tukalla ja kaljuna, niin periaatteessa sopii kyllä kalju. Toki toi tukkakin, sekin voisi olla kivaa vaihtelua, mutta ehkä Sneijderin kohdalla sanon kalju, koska miksei. Mutta nyt on teidän aika pistää omat kommentit näistä. Mä todella toivon, että kukaan ei loukkaantunut. Kumpi mieluummin? Siili, tai kalju vai hiukset? Se on siis ihan makuasia, se on täysin makuasia. Ja jos haluatte joskus vähän tämmöstä samantyyppistä videoa, niin muistakaapa laittaa se kanava tilaukseen. Tykätkää videosta, laittakaa kommenttia. Nyt se on mun puolesta. Moi!